Morjens! Aloitetaan taas DVDden perkaaminen. Harvinaisten DVDden perkaaminen. Ja tässähän mulla on, the one and only Chuck Norris. Tässä on The Delta Force ja Delta Force 2. Nää on molemmat MGM:n julkaisuja. Ja nää on julkaistu ihan siinä, tiedätkö, niinku 2001 huitteilla. Mä muistan, kun mä ostin nää Anttilan alennuslootasta, ja se taisi olla päivä ennen VTC:n iskuja. Ja tää on jotenkin jäänyt mieleen tää tapahtuma. Eli silloin, varsinkin tässä on tää lentokonekaappausjuttu. Ja sitten mä ajattelin, voi vitsi, tää onkin aika ajankohtainen. Mutta tässä filmissä, niin tää on selvästi tämmönen K16 tää ikärajapallo täällä, joten se tarkoittaa sitä, että tämä on julkaistu ennen 2001 vuotta, ennen videolakia sitten tämä Delta Force, mutta sitten tämä Delta Force 2 Columbian Connection niin on vähän uudempaa matskua sitten. Näistähän on julkaistu kyllä se Future-filmin versio, mutta siinä on se huono puoli, että ne on täyskuvalla mun tietääkseni, mutta nämä on siis anamorfisena widescreen-kuvalla, joten tämä on ammattilaisen valinta. Sitä paitsi nää on paljon hienompia julkaisuja kyllä tässä. Ai. Näitä kyllä näkyy aika usein myynnissä, mutta sanotaan nää, että siis varmaan nää vois olla ihan hyvä, niin 15-25 pala voisi olla ihan hyvä pyynti sitten näille. Mutta tässä on mulla siis laatikollinen DVDtä sitten, ja näitä minä perkaan teille ja kerron teille tässä videosikermässä, että mitkä ovat harvinaisia DVDtä ja mihin kannattaa sijoittaa. Ja jos ne löytyy omasta hyllystä ja haluaa tienata vähän rahaa, niin kannattaa ne ehkä pistää myyntiin, niin saattaa ehkä tienata sillä lailla vähän taskurahaa, joten pysyhän kanavalla. Mutta Chuck Norris oli vasta lämmittöille, nyt alkaa tämä kunnon setti. Hei, Warner Home-videolta löytyy aikakone. Tää muistaakseni viimeksi meni tuolla videopörssissä, eli Huutonetissä taisi mennä, oliko peräti 50, eli tää on haluttua kamaa, eikä syyttä. Siis kansia on mitä mahtavin kyllä tässä aikakoneessa. Tämmönen vanhan ajan skifipatina kansi, mistä tykkään tosi paljon. Ja tää on klassikko elokuva, eli George Pellin ohjaama tämmönen aikamatkusteluelokuva 60-luvulta sitten, ja oli aikanaan helvetin ison budjetin leffa, ja tää on just tätä, mitä mä oon sanonut, että mikä määrittää niinku kalliin filmin, niin on se, että on tämmönen kulttielokuva. Ja tästä ei ole mitään muuta jälkimmäistä julkaisua tässä, että mun mielestä tää Snapperi Case-julkaisu on ainoa, mitä Suomessa on tästä tehty, joten tää on haluttua kamaa. En voi sanoa, että tätä vaivaksi asti olisi Huutonetissä näkynyt, mutta muutaman kerran on nähnyt tässä vuoden sisään, sanotaan, ja hinnat on tosiaan se 4-50, niin sille lähtee vaikka sillä sitten kokeilemaan. Warner Brosilta löytyy tietysti myös kovat nyrkit, eli Chuck Norrisin setti, ja tämähän on tuttu videopörssistä, tää on monta kertaa ollut, ja tää on mennyt aina kaupaksilla 50, että tämä James Fargon ohjaama karate-kuva, ja Karate Cowboy nimelläkin tämä tunnetaan, niin tää on itse asiassa mun mielestä Norrisin aika lailla siellä yläpäässä oleva elokuva. Hyvin tehty action-filmi, ja sit kun tää pääsee vauhtiin, niin tässä ei oikein mitään muuta olekaan kuin karatepotkuja ja ammuskeluja Hongkongissa, missä tää tapahtuu. Helvetisti leikattu se videoversio, mutta tämähän on leikkaamaton versio, kyllä tämä kovat nyrkkit sitten, että tähän kannattaa sijoittaa. Tosiaan 50, niin lähdetään sillä. Sitten hei, tässä on tämmönen tosi spesiaali, minkä halusin teille näyttää. En muista, että olisin nähnyt tämän kuin yhden kerran myynnissä, ja olin tätä etsinyt tosi pitkään. Tästä tekee helkkari harvinaisen se, että tää on ilmeisesti julkaistu vain vuokravideona, ja monethan siellä nyt sitten sanoo, hyi, minä en mitään vuokravideoita kelpuuta hyllyyni, mutta tää on Scanboxin tämmönen eläinkauhufilmistä julkaistu niinku DVD ja helvetin paska elokuva, mutta tosi kiven alla ollut tämä elokuva, kyllä tämä verisurffaus. Ja sen halusin tän nostalgiasyistä, koska me joskus sitten Krapulassa tätä katseltiin sillä ja naureskeltiin, että ei vitsi kun on paska elokuva. Ja siinä se kohtaus, missä se yksi äijä, niin se melkein pitäisi näyttää, se yksi äijä hyppää surffilaudan päälle. Okei, nyt mä lähden vittuun täältä. Moro, hyppää surffilaudan päälle ja sitten surffaa vähän aikaa eteenpäin. Sitten toi allikaattori tulee, avaa suuhun ja se äijä surffaa suoraan suusta sisään. Se on oikeesti, se on jo näkemisen arvoinen kohtaus. Mutta verisurffausta tän kun löydät, niin aika hyvä suoritus kyllä. Tää on varmaan just näitä filmiä, että niinku, tää on harvinainen, mutta ei haluttu, mutta ehkä tämän videon jälkeen tämä on yksi metsästetyimmistä DVDistä sitten, ja se tulee Huutonettiin ja tästä maksetaan 600 €. No, toivossa on hyvä elää.
mun on vaikea sanoa hintaa, niinku euro-100 €, en tiedä, en tiedä. Mä en kuollakseenkaan muista, mitä mä itse maksoin tästä verisurffauksesta, mutta ei, olisiko se ollut niinku peräti joku 30? Siis silloin tää oli pakko saada. Mä siihen aikaan, kun olin vielä sellainen aika löysä poika, niin mietin, että oi saakeli, olipa paljon kyllä DVDistä, mutta maksoin sen silti sitten. Sitten hei, tämmönen elokuva, mikä saattaa kans mennä kastiin, harvinainen, mutta ei niin kauhean haluttu, koska veikkaisin, että tää Sweeper on aika vähän tunnettu elokuva. Elikkä tässä C. Thomas Howell näyttelee tämmöstä vitun kovaa kyttää, joka joutuu tämmöiseen porukkaan, tämmönen poliisin telotusryhmä sitten, se on semmonen kova hotshot äijä ja se halutaan tähän ryhmään ja sitten se huomaa, että nämä jätkät ei olekaan mitään, tiedätkö, niin kaikkein rehellisempiä tyyppejä kuitenkin. Eli, siis erittäin väkivaltainen elokuva, erittäin hulluja stuntteja. Tää on PM Entertainmentin elokuva ja lopussa niin jostain kumman syystä 2-tasolentokone lentelee, poliisin 2-tasolentokone, mitä niillä varmasti on helvetisti, niin lentelee taivaalta ja tulee bussin katolle. Bussia ja Jumalan kautta toista bussia päin ja äijät lentää toistensa kimppuun ja tällä. Siis ihan mahtava elokuva. Tämä kyllä niin suosittelen kaikille kyllä. Ja myös Ed Lauter näyttelee tässä kyllä. Ja taattua Josep Merhi tuotantoa kyllä on tämä. Ja siis mun mielestä 20 on aika hyvä hinta tästä. Ja mä sanoisin, että näitä ehkä Replay, eli Replay on tämmönen kans vähän tämmönen Global Video-tyylinen huoltoasema-brändi sitten, niin ei niin kauhean yleinen näistä, koska niin varmaan ne onnelliset, jotka tää on nähnyt ja on pitää sitä hyllyssä, niin ei halua sitä luopua. Mutta kun oltiin tuossa Replayssä, niin puhutaan vähän Replaystä lisääkin, koska mulla on muitakin hyviä Replay-filmejä, kuten esimerkiksi Anna Nicole Smith-elokuva To the Limit. Ai, kun on niin hyvä. Eli Anna Nicole Smith oli 90-luvulla vähän aikaa tunnettu hänen kahdesta tietystä syystään se, että monet muistaa sen miesjalastona se 33 ja 1/3, mutta harva sitä tietää, että tämä kyseinen neitokainen teki myös jonkun verran action-elokuvia ja hän ei osaa näytellä yhtään, mutta niin kuin, häntä ei ole yleensä palkattu näihin elokuviin näyttelijälahjojensa ansiosta, vaan siitä, että hän näyttelee jotain muuta kuin näyttelijälahjojensa, jos te ymmärrätte, mistä puhun. Mutta To the Limit ei ole suinkaan Anna Nicole Smithin se halutuin filmi. Tää on tai se ei kauhean kauan sitten, mutta tää taisi mennä 20 huutonetillä. Mutta tämä on haluttu. Tää meni ulkomainen versio, jumankauta 50 tää Skyscraper. Se oli hollantiversio. Mutta tämä tässä on Replay-julkaisema Scandi-levy, missä myös tämä oli Scandi-levy ja myös tämä oli Scandi-levy, tämä Sweeperi. Mutta tässä on suomenkieliset tekstit. Tämä on se, mitä sinä janoat. Ja tää oli silloin aikanaankin, kun mä tätä metsästin, niin tää oli helvetin hankala löytää. Vittu, kun en taaskaan muista, mitä on maksanut. Varmasti joku 20, 30, mutta nyt voisin sanoa, että tää on varmasti plus 50 kyllä, jos Skyscraperin nyt pistää myyntiin. Niin melko varmaan on siitä, että tämä menee kyllä niinku 50 sitten, koska se ulkomainenkin meni. Mutta tätä ei ole kyllä niinku aikoihin näkynyt myynnissä. Ja tää on helvetin hauska kalkkuna-elokuva. Ihan oikeesti. Tää kannattaa jo nähdä. Siis tässä saa nauraa. Tämä on huonoa elokuvan tekoa kyllä niinku ihan parhaimmillaan. Ja siis Anna Nicole Smith näyttää tässä, että se on jotenkin niinku, onkohan se juovuksissa tai jossain muun päihteen alaisena, koska se näyttää tosi poissa olevalta. Ja se on paras, miten tämä päähenkilö esitellään, on se, että hän on suihkussa ja nauttii sitä todella täysin rinnoin. Ja sitten hänen poikaystävänsä tulee kotiin ja sitten meillä tulee rakastelukohtaus. Ja tämä kaikki ennen kuin tämä päähenkilö on puhunut sanaakaan elokuvassa. Ja tosiaan tää on Die Hard rip-offi, eli meillä on tässä Anna Nicole Smith, naispuolinen John McClane. Tää on ihan mahtava. Mutta sitten, hei, tässä on taas tämmönen, mikä on menettänyt arvoonsa. Tää oli aikanaan aika kysytty filmi, tää Verinen sotilas, koska tässä on mulla hieno Universalin Studio Canal julkaisu jälleen kerran. DVD, ja hieno elokuva, lännen elokuva, tämmönen kohtalaisen raakalännen elokuva ja tämmönen kantaa ottava lännen elokuva noihin intiaanien massamurhiin, mitä jenkit sitten teki siellä. Ja tässä näyttelee Donald Pleasence ja Candice Bergen. Sitten tuli tämä Studio-kanaalin Blu-ray-levy, mikä on kaikin puolin kuvanlaadultaan ylivertainen sitten. Ja tää on tosiaan, vaikka tää on Scandi-levy, niin mutta
Kyllä tää Scandilevikin mun mielestä se vaikuttaa sillä lailla, että se vie vähän kyllä tämän verisen sotilaan arvoa, vaikka verinen sotilas versus Soldier Blue. Täytyy sanoa, että suomen kielen nimi on paljon vetävämpi sit. Mutta joo, ehkä tää verinen sotilas niin nykyään, niin varmaan ehkä se on pudonnut siihen kymppiin, mutta saattaa olla niitä, jotka kerää tätä Studio Canal-sarjaa, koska tää on aika hieno sarja kyllä tää Studio Canal-sarja, niin saattaa olla, että ne vielä on kiinnostuneita tästä, mutta kyllä mä aika varma on, että jos sä pistät tän 10 huutonettiin lähön, niin se saa kyllä huutoja sitten jo. Mutta samoissa sfääreissä ollaan vielä, ja tässä on todellinen superharvinaisuus, eli Universalin Studio Canal-julkaisu Mandingo. Tästä ei ole uutta julkaisua. Mandingo on siis vähän niinku tämmönen kantaa ottava elokuva noista niinku Yhdysvaltain näistä orjameiningeistä sitten, että ostat semmosen orjan ja pistät sen tappelee sitten toista vastaavaa N-henkilöä vastaan, ja semmoista huvinpitoa siellä pidettiin, että niinku kuolemaan asti nämä taistelut. Ilmeisesti tällä ei ole historiallista niinku tosi pohjaa tällä, mutta tää tuli ulkomuista tää tieto, mutta jos on, niin joku voi sen korjata sitten. Itse asiassa Quentin Tarantino otti omaan Django-elokuvaansa, otti tästä tämän idean sitten, tämä Mandingo-homma, että siinähän se on tosiaan, Django pistetään tämmöiseen Mandingo-taisteluun sitten messiin, mutta tätä ei kyllä millään liiku, että maksoinkaan tästä kanssa joku sen 70 silloin, mutta en muista tosi sen jälkeen nähnyt tätä myynnissä. En ainakaan moneen vuoteen kyllä, eli tästä saa kyllä varmaan pulittaa hunajaa. Mutta hei, pistäkää merkille se, että tämä on pehmeä versio. Eli USAssa julkaistu Blu-ray sisältää sen ronskimman R-rated version, eli missä on ruoskintaa ja alastomuutta. Ja myös suomalainen vanha VHS on se pitkä versio, joten tässä on vähän haukattu paskaa, mutta hieno julkaisu kyllä tämä. Tämmönen valkokantinen kyllä. Vähän samaan tyyliä on tässä verisessä sotilaassa sitten. Mutta otetaanpa tässä vielä yksi superharvinainen valkokantinen Studio Canal Universal julkaisu. Perkele sentä verenpunainen aurinko pääosissa Charles Bronson, kaikkien verenjanoisten sankari, aikamme legenda. Kyllä, eli tää on Terence Youngin ohjaama, eli Bondin ohjaaja, mikä on ohjannut alkuperäisen Bondi, Dr. No ja pari muuta, niin sen ohjaama lännen elokuva, ja tässä Toshiro Mifune tulee samurain ominaisuudessa villiin länteen, ja sieltä sitten ryöstetään joku harvinainen samurai-miekka sieltä junasta sitten, ja sitten nämä lyöttäytyy, Bronson ja Toshiro Mifune lyöttäytyy sitten yhteen, että ne menee metsästämään tätä Alain Delonin näyttelemään rosvoa sitten. Ja mukana on myös Ursula Andress sitten, että tää on hieno filmi. Hyvä elokuva kyllä. Tää on julkaistu 2006 vuonna ja tää on jälkimmäinen versio. Tästähän on se vanhempi versio, eli Future-filmin julkaisema Red Sun, joka on 2003 julkaistu. Atlantic Film Future Film-osastoa sitten on tämä. Ja siis nämä on niinku melkein samanlaisia julkaisuja, eli nämä on kummakin täyskuvaversioita, mitä mä oikeasti luulen, että oli widescreen-versio, mutta ei ollutkaan. Oli hieno yllätys, kun ostin tän jollain 80 ja sitten voi vittu, tää on samalla 4:3 julkaisu kuin tää saakeli. Mutta tää on ehkä vähän paremmalla kuvanlaadulla, mutta se on kyllä todellakin laiha lohtu, koska niin kun näissä kummassakaan ei ole mitään ekstraakaan, no ehkä traileri joo, mutta niin se pointti on se, että tää on helvetisti hienompi tää kansi kyllä tässä. Tää kaikki voi olla siitä samaa mieltä kyllä, että niin kun Red Sun ei ole mitään, mutta verenpunainen aurinko. Ja niin sitten jos nämä yhdistelee sitten nämä kaikki kolme, niin tässähän saadaan kohtalaisen laadukas Western Studio Canal Universal julkaisujen sikermä sitten, että mitähän tästä nyt voisi pyytää sitten verenpunaisesta auringosta, että kyllä mä sanoisin, että kyllä tätä on niin harvoin näkynyt myynnissä, niin tää varmaan on lähemmäs 100 kyllä nykyään, ehkä niinku reilusti sinne ylikin kyllä. Ja Mandingo on varmasti reilusti yli 100 heittämällä kyllä. Mutta verinen sotilas, niin kuin sanottu, toi Blu-ray kyllä vähän syö verisen sotilaan houkuttelevuutta, mutta nämä kaksi ainakin on kyllä niinku kohtalaisen harvinaisia DVD-julkaisuja sitten. Mutta tässä oli tämänkertaiset harvinaisuudet. Ilmoittele sinne kommentteihin, jos oot eri mieltä jostain, ja paina tykkää, jos
tykkäät tästä harvinaisten DVDden esittelyn videosikermästä. Ja hei, tilaahan kanava ja tule ensi viikolla paikalle, joten et misaa seuraavaa jaksoa. Nimittäin täällä on vielä laatikossa paljon herkkua jäljellä, joten tämän tyylistä kamaa on vielä kyllä niin kuin tulossa. Joten kiitos siitä, että jaksoit katsella ja nyt mene katsomaan seuraava video, joka on vielä parempi.